Chapel Rownia ei voi pysäyttää. Chapel Roan on popin tulevaisuus. Chapel Roanin aika on koittanut. Aika eeppisiä otsikoita, mut siis joo. Chapel Roan tuntuu aika selvältä valinnalta popin seuraavaksi meganimeksi. Miksi Chapel Roanin läpimurtohitti Good Luck Babe on itse asiassa tosi merkittävä biisi? Entä miksi Chapelin levyn nimi Keskilännen prinsessan nousu ja lasku kuvastaa artistin matkaa alalla niin hyvin? Moi, mä oon Katri ja täällä me pureudutaan kiinnostaviin ajankohtaisiin musa-aiheisiin ja mä haluan tietää, että mistä artistista tai bändistä tai musa-ilmiöstä sä haluaisit nähdä videoa, kerro kommenteissa. Chapel Roan on kotoisin Yhdysvaltain keskilännestä 6000 asukkaan mestasta Missourissa, jossa on kuulemma tyyliin enemmän lehmiä kuin ihmisiä. Chapel Roanin oikea nimi on Kaylee Amstutz, mutta Chapel aloitti keikat aiemmin sanomalla, että älä kutsu mua babyks, älä kutsu mua Kayleeks. Chapel Roan kehitti artistinimensä kunnianosoituksena isoisälleen. Isoisän nimi oli Dennis Chapel ja isoisän lempibiisi The Strawberry Roan. Chapel kasvoi konservatiivisessa kristillisessä kodissa ja kasvoi uskoen, että homous on synti. Ja tänä päivänä Chapel kertoo olemansa lesbo ja on julistettu uudeksi queer-ikoniksi. Just nyt Chapel Roan on ilmiö, joka vetää ennätysyleisöjä, mutta tie siihen on ollut pitkä. Chapel kiinnitettiin jo 17-vuotiaana Atlantic Recordsille. Ekat julkaisut tuli 2017 ja Chapel kuvailee sitä sen ajan soundiaan synkäksi ja angstiseksi popiksi, joka oli aika tylsää. No, ei se ainakaan ollut yhtään sitä värikästä poppia, mistä Chapel Roan näin 2024 tunnetaan. Chapel jätti Missouriin ja lähti Los Angelesiin, jossa pystyi ekaa kertaa irtaantumaan siitä kodin konservatiivisesta ideologiasta, mikä oli silmiä avaavaa. Ne jutut, mitä Chapel oli ennen pelännyt, ei ollutkaan aina totta. Losissa Chapel tapasi tulevan yhteistyökumppaninsa Dan Negron, tuottaja, jonka kanssa he aloitti musan tekemisen vähän ennen kuin Danin toinen yhteistyöprojekti räjähti valtavaksi menestykseksi, nimittäin Olivia Rodrigon ura. Ennen Olivian läpimurtoa ilmestyi Chapelin ja Danin yhdessä tekemä Pink Pony Club. Siitä alkoi Chapelin uusi tuleminen, sen tutumman Chapel Roanin. Biisi ei kuitenkaan ollut menestys ja Chapel dropattiin Atlanticilta, koska musiikki ei menestynyt tarpeeksi hyvin eikä levyyhtiö ollut innoissaan tästä Chapelin uudesta suunnasta. Miltäköhän heistä mahtaa nyt tuntua, kysyisin. Eli just kun Chapel oli löytänyt oman suunnan, tulikin takaisku. Chapelin piti muuttaa takaisin Missouriin ja hankkia muita töitä ja kelailla siirtojaan musamaailmassa. Chapel halusi antaa itselleen aikaa miettiä ja säästi rahaa, että voisi muuttaa takaisin Losiin yrittää uudestaan. Chapel päätti antaa itselleen vuoden aikaa yrittää ja jos musahommat ei lähtisi silloinkaan, niin hän menisi opiskelemaan. Chapel alkoi julkaista biisejä itsenäisenä artistina ja niissä jatkui sama musiikillinen ja visuaalinen linja. Värikäs, hot, glitterinen, pikkuhiljaa enemmän queer. Chapel Roan alkoi edustaa kaikkea sitä, mitä Kaylee joskus häpesi. Chapel pääsi lämppäriksi sekä Fletcherin että Olivia Rodrigon kiertueille ja alkoi haalia omaa fanikuntaa. Chapel Roanin debyyttialbumi The Rise and Fall of the Midwest Princess tuli ulos syksyllä 2023 Dan Negron levymerkin kautta. Yhteistyö siis jatkuu myös biisien parissa. Levy kertoo Chapelin tarinaa kotikaupungin jättämisestä, artistiuran edistämisestä ja identiteetin etsimisestä. Se on monipuolinen, omaehtoinen ja ajaton levy, joka ei tunnu siltä, että olisi mietitty, että mikä just nyt trendaa. Levyn nimi myös hyvin kuvastaa Chapelin artistiuran vaiheita, koska on ollut nousu ja on ollut lasku, mutta silleen tällä hetkellä kuvaava nimi voisi olla vaan The Rise and Rise and Rise. Musakriitikot kehulevyy ja se nostettiin useammille vuoden 2023 parhaat levyt listoille, mutta isot yleisöt tarttu levyyn kunnolla vasta tänä vuonna. Tässä 2024 Chapel Roan alkoi kasvaa kulttilempparista isojen yleisöjen fanittamaksi pop-tähdeksi. Chapelin vauhdikas nousukiito on verrattu Lady Gagan breikkaamiseen aikanaan. Good Luck Babe on se, mikä muutti Chapel Roanin elämän. Huhtikuussa 2024 julkaistu sinkku on Chapelin globaali iso läpimurtobiisi. Se kertoo mimmistä, jonka kanssa kertoja pistää jutun poikki, koska tämä toinen tyyppi ei ole valmis hyväksymään omaa seksuaalisuutta. On oikeasti merkittävää, että just tämä biisi on noussut niin valtavaksi hitiksi, koska kyllä ennenkin on isoissa biiseissä naiset laulaneet naisista, mutta jos nyt mietitään jotain Katy Perryn I Kissed a Girlie tai vaikka koko TATUta, niin niissä homman nimi on kuitenkin ollut huomion herättäminen tai sitten vaan queerbaiting. Good Luck Babe oli tavallaan portti kaikkeen Chapel Roaniin. Sen ohella Chapelin aiemmat biisit alkoi myös nousta listoille, ja siis oikeastaan koko debyyttialbumi. Niin kuin Hot to Go, jonka tanssiliikkeitä teki mukana ennätysyleisö Lollapaloozassa tänä kesänä, ja jonka Chapel veti hetki sitten yhdessä Olivia Rodrigon kanssa Olivian keikalla, mikä oli kunnon semmoinen ympyrä sulkeutuu hetki, koska Chapel oli aiemmin ollut Olivian lämpärinä.
Chapel Roanin sopivan kämppiin poppiin sopii hyvin päräyttävä visuaalisuus. Ja Chapelista voisi tehdä joku silleen 100 eri Barbie, koska ne luukit vaihtuu aina ja ne on niin övereitä. On ollut cowgirl-luukkeja, cheerleader-tyyliä, nunna asuu, showpaini asuu ja esimerkiksi vapauden patsas. Asuissaan Chapel Roan on saanut paljon inspiraatioa dragista. Mä oon sun lempiartistin lempiartisti, Chapel Roan julisti, eikä oo mitenkään kovin väärässä. Lukuisa supertähti on haipannut Chapel Roania, niin Lady Gaga, Ariana Grande, Adele kuin Elton Johnkin. Chapel ei itse ajattele taiteestaan eri tavalla, vaikka nousu on ollut niin kovaa. Ja se on tuntunut myös hurjalta. Chapel esimerkiksi keikallaan pahoitteli yleisölle, että ei oo nyt ihan parhaimmillaan, koska ura on lähtenyt niin rajuun kiitoon, että on vaikea pysyä perässä. Chapel on myös puhunut siitä, että ei aio sulattaa julkisuuden mukana tulevia varjopuolia, esimerkkeinä perheen häirintä tai kodin ulkopuolella odottaminen. Chapel sanoi, että ei aina, milloin vaan, halua tavata ihmisiä jossain kadulla tai ottaa yhteiskuvia. Että hän on kuitenkin tavallinen ihminen, joka haluaa asettaa rajoja, vaikka kokeekin, että alalla menestyy paremmin ne, jotka priorisoi uransa oman hyvinvoinnin yli. Ja kyllähän vaikka nyt joku Britney Spears on varoittava esimerkki julkisuuden vaikeuksista, tai Amy Winehouse. Nämä Chapelin kommentit on aiheuttanut myös kritiikkiä. Silleen, etkö sä just tätä on halunnut, tai eikö se ole aika epäkiitollista sanoa noin, kun sä oot niin pitkään yrittänyt. Mitä mieltä te ootte tästä jutusta? Vaikka voi tuntua, että Chapel Roan olisi ilmestynyt jostain tyhjästä, niin oikeasti takana on vuosien työ. Chapel Roan on artisti, joka tästä vuodesta tullaan muistamaan. Tää on ollut Chapelin nousun lisäksi muutenkin naisten tekemän popin ja lesbobiisien vuosi. On kiinnostavaa nähdä nyt tästä eteenpäin, että millainen vaikutus Chapel Roanilla tulee olemaan, kun hän on jo nyt saanut niin ikonisen artistin leiman. Mitä ajatuksia Chapel Roanista? Kuka muu odottaa esimerkiksi uutta musaa? Tai et pääsisi näkemään Chapelin livenä, koska ne livet näyttää nimenomaan niin eeppisiltä. Kiitos, että sä katsoit tämän videon ja sitten haluaisin tietää, että kuka olisi sellainen artisti, mikä olisi sellainen bändi tai mikä olisi sellainen musa-ilmiö, mistä juuri sinä haluaisit nähdä videoa. Palaillaan ensi kerralla. Heippa!